Joo, sus lähdöstä Helsinkiin. Tietääkseni, jos mulla on myös oikea suunta. Mutta kun päästiin PTV-symille, niin täällä on aina kinnunen. Jokahan paikassa. Miten se on kaikkialla? Pitääkö meidän mennä nyt hankkimaan lihakset? Tuossa kyltissä sanotaan ainakin, että hankin lihakset. Se on ilmeisesti se idea täällä. Tuommoiset syksyks. Kiitos. Mut mä oon niinku edelleen ylpeä, että mä en eksynyt. Mä olin ihan 100% varma, kun olin Pasilan asemalla, että ei jumala tästä ei tule kreditoida mitään. Onks päheet? Noniin. Ja viimeiseen asti. Hyvä. Ihan hyvä sarja toi oli. No ehkä siinä jotakin. Jotakin on. Oho, oho, joo, joo. Okei. Okay. Täällä luvattiin lihakset tällä reenillään. Löytyy lihakset. Oho, mitkä noi on. Nyt on Pitäjänmäen PTV-symi testattu. Sanoisin aika 5/5. Ehkä yllätyin siitä, miten pieni tää on loppupeleissä, koska mä olin kuvitellut, että tää on aika paljon isompi mesta, mutta siis tunnelma ihan 5/5. Pehkeet 5/5. Kaipaisin Tampereelle ehkä tämmösen. Mutta oli siis ihan hiton hyvä reeni. Ja siis positiivista tää miljö. Mä tykkään ihan sikana tästä, minkä näköinen tää mesta on. Ja saatiin Kinnusen kanssa reenit vedettyä ja oikeastaan tän saliturismin lisäksi, miksi me tänne tultiin ylipäänsä, niin me lähdetään nyt äänittää podcastia. Meillä on 3 äänitykset tänään täällä Helsingissä. Meillä menee täällä koko päivä. Mut nyt me lähdetään etsiä ruokaa ja sit me lähdetään sinne meidän äänityspaikalle. Testataan meidän suuntavaistoa. Tää hei, Tierillä menis 10 minuuttia, mutta noniin. Meillä on vissi näitä aerobisia. Niin. Ne tietää, ketkä ei oo kunnossa. Mä oon kyllä ainakin ihan purkun näköinen. Kuka nyt ois ehkä, kun on just reenannu. Katsojat, vois sanoa, mille salille mennään seuraavaksi. Porvoon PTV-symille. Tai Kivisten Loaded. Mähän on käynyt siellä kerran. Ai niin, mutta joo, sekin on olemassa. Me voitais mennä esim. Sinne. Tai sit vaikka Tessahan vois tulla Oulun PTV-kymille. Mut joo, laittakaa kommentteihin alas, että mikä sali mennään testaa sit seuraavaksi. Niin mehän sitten mennään. Me mennään, me luvataan. Ja se riittävästi, kun tulee vähintään 50 tykkäystä tälle videolle, niin mennään just sinne salille, missä on eniten. Ai eniten tykkäyksiä. Raja, se pitää olla Suomessa. 3. Tosta vähän vuolukanaa. Ja tosta vähän porkkanaa tälleen, kun hiilariton ruoka puuttuu. Ja toi ottaa meille kurkkuu. Kurkkuu, tomaattia, vuolua. Tultiin nauhoittaa podcastia tänne työskentelytilaan, niin tää on ihan kiva. Tää on aika jeesu. Joo, ei tää ihan hotellihuone on, mut semmonen niinku, täällä on pari pöytää ja sit on niinku minä. Niin ja Joanna, se tulee kaupan päälle sitten, kun vala koodilla Tessa 20 saa sit Joanna kaupan päälle, kun laittaa. Tessa 20. Mut joo, tää on kyllä ihan kiva. Saadaan nauhoitettua podcastit kätevästi ja sit illalla lähetään takaisin Tampereelle, mutta nyt on semmoinen, että diettiläiset rupeaa safkaa. Vai mitä? Kyllä. Nyt tarvii ruokaa. Nyt todellakin tarvii ruokaa. Jos joku miettii, niin mitä nyt syödään, niin se on riisiä ja jauhelihaa. Healthy living.
Saatiin jo eka jakso nauhoitettua ja toi vieras kökkii tuolla nurkassa telkkarin vieressä. Mut joo, ensi viikon jaksossa meillä on Mira vieraana. Sitten niin muistakaa ottaa meidän podcastin haltuun tuolta deskistä, niin pääsette sitten kuuntelemaan senkin jakson. Ihan täyttä timanttia tulos. Rupeaa tässä kohtaa ole päivä aika pitkällä, no välipala-aika. Kahdet podcast-nauhoitukset on nyt takana. Yhdet on vielä edessä ja kello on mitä, se on jotain 5. Tyyli, että aamulla on 8 aikaa lähtenyt about himasta tänään. Ja sit niille, ketkä sanoo, että ruokavaliota ei voi noudattaa reissussa, niin kyllä voi. Vaatii vaan ehkä vähän mielikuvitusta ja suunnittelua, mutta ei tää ydinfysiikka ole mitään kisadiettiäkään tehdä tälle, että reissailet. Vai mitä? Tää jo! Mistä puhut? Siitä, että ruokavaliota voi noudattaa ihan hyvin reissussakin. Joo, siinä. Valitettavasti. Tää on tämmöstä netti supervoimien kanssa. Joo, voidaan harrastaa. Niin Kinnusen kanssa taas tänne juna-asemalle sanoo on hei. On väsyneen näkö. Ollaan varmaan kumpikin. Kello on mitä se on? 8. Juna tulee 9 minuutin päästä. Ja mennään yllättäen kotiin. 3 podcast-äänitykset ja 1 saliturismi harrastettu. Ja 1 aerobinen ja onhan tässä taas menty ja tehty. No, oli ainakin pikkusen tekemisen meininkiä tänne, jos ei muuta. Melkein aikalla. No iltapala on. Okay. Seuraava. Jaha, lähdetään nyt tuon valmentajalle kuntoon. Katsotaan mitä se sanoo. Joo, ensimmäinen kuntotsekki tälle kisadiettiä. Jännää, kunto on mun mielestä edennyt. Kaikki pöhö on lähtenyt tosi hyvin itse asiassa ja alkaa lihakset erottuu. Rasvaatuskin on palannut paljon mittaa vielä, että se eka pöhö käytännössä on lähtenyt. Tässä on nyt on jokunen viikko vedetty. Mä oon siis nyt jo viikossa sekaisin. Mun mielestä nyt oikeasti alkaa vasta niin kun, viikko 4, jos on nyt ihan kartalla täysin. Niin mennään nyt näyttää mentulalle kuntoa ja katsotaan mitä se tuumaa. Mä veikkaan, että nyt lähtee kyllä hiilaria. Mä oon tossa aamulenkkeä sinne tullut, nyt neljä. Oli 2. Mitä? 4. Selvä. Saattaa kertaa mennä. Ai vittu. Mä käpsyttelen tuolla Kaukojärven perää mettissä ihan rauhassa. Sitä Vantaan kisaa nyt ei muuta sitä ilmeisesti oo. Mulle ainakaan. Katteli vaan tietenkin, jos se Sini sanoo, että se ilmoittaa siitä. Veikkaan, että Arnoldien takia ajaa. Onko Arnoldit samana viikonloppuna? Siinä on varmaan syy, miksi yleinen ehkä jää pois. Ateria 3 hiilarit lepopäiviltä pois. Joo. Mä nostin ihan pikkusen 80 ammaa tuon Ateria 4, joka on vain treenipäivinä. Iltapala aamupala pysyy samana. Okei. Täällä mennään. No niin, kuntotsekissä käyty ja niin kuin kuulitte, niin sieltä vähän lähti hiilaria itse asiassa pois. Eli lepopäiviltä lähti nyt Ateria 3 hiilarit, eli mulla on niin kuin nyt aamupalalla ja iltapalalla lepopäivinä. Ja sitten treenipäivinä on sitten treenin jälkeen nimenomaan isovi saasti sitä hiilarit. Sinne tuli ihan napsu lisää, että siellä oli 75 grammaa, nyt siellä on 80, eli siis ihan pieni. Ja lisää aerobista. Eli nyt oli aamulenkkejä ja sitten tuli lisää ja niitä saakin sitten taapertaa tuolla menemään. 3 viikkoa mennään näillä ohjeilla taas sitten ja katsotaan sitten mitä se kunto näyttää. Mutta kunto oli mennyt eteenpäin, että oli siis niin kuin yllättävän hyvin lähtenyt puremaan niin kuin tälleen aika lailla 3 viikon jälkeen, mitä mä oon kisadietillä ollut. Niin. Mutta mä lähden nyt töihin. Mulla alkaa iltavuoro, niin palataan. Tää video on ollut yhtä niin kun, tykitystä ja tulitusta, mitä on tapahtunut, niin kerron vielä tänne YouTubeenkin nyt sitten yhden asian. Tässä viimeisen vuoden aikaa niin on tapahtunut ihan sikana. Ensin mä sain mun PT-koulun loppuun ja heti sen jälkeen mä sovin liikkukuntakeskusten kanssa, että mä tuun tammikuussa 2022 lähtien valmentaa
heidän tiloihin, eli se tuli heti sen PT-koulun perään aika lailla. Sitten sen jälkeen tuli podcast, se tuli siinä joulun nurkilla, ja sitten mä aloitin valmennussuhteen taas Jarin kanssa semmoisen ihan vakituisen silloin syyskuussa, kun PT-koulu loppui, eli siinä oli niin kuin loppuvuodesta jo tosi paljon, mitä tapahtui. No, nyt on menty aikaa eteenpäin tästä taas, ja vähän aika sitten mä sain yllättävän viestin, ja mun vanhaan PT-kouluun, eli Intensive PT:lle, mistä mä oon mun PT-paperit hommannut, niin pyydettiin käytännön viikonlopuille opettaa perusliikkeitä. Eli se mitä mä teen, niin kun oppilailla on käytännön viikonloppu, missä on tarkoitus tehdä käytäntöä, eli just opetella sitä valmentamista, niin heti kun kyseessä on penkki, mave, kyykky, eli se paras osuus nimenomaan koko viikonlopussa, mikä oli mun mielestä ihan oikeesti olympianostot hyvänä kakkosena, meikä menee opettaa sitä, että miten niitä valmennetaan asiakkaille. Ihan sairaan siistiä. Mä oon joskus salaa haaveillut siitä, että niin kun pääsispä kouluttaa joskus uusia personal trainereita ja pääsis vaikuttaa tähän kenttään ja alan, kun kaikki tietää, miten mä aina paasaan tästä, että niin kun, miten tää kenttä vaatii niin kun oikeesti vähän jotain niin kun järkeä ja uudistuksia ja kaikkea. Toki mulla on tietty runko, mitä mun pitää käydä läpi, että en mä ihan voi mennä silleen, että joo, että mä tuun nyt itse kertoa, miten nämä hommat tehdään. No, mutta niin kun ideana just, että mä pääsen itse vaikuttaa tähän asiaan. Ja tää oli ihan sairaan siistiä, että mua pyydettiin edes sinne. Tän kuun lopussa on ensimmäinen käytännön viikonloppu Tampereella, minne mä tuun kouluttaa. Joten 28.5. Intensive PT ja oppilaat, ketkä tulee sinne, niin meikä on mestoilla. Eli sit opetellaan, miten asiakkaita voidaan mennettään, koska mä uskon, että tommoset perusjutut on suurimmalla osassa jotenkuten hanskas, niin perehdytään sitten oikein todenteella ja lupaan antaa ammattitaidosta niin mahdollisimman paljon myöskin. Mutta palataan vähän enemmän kisadiettitunnelmissa taas seuraavassa videossa. Tässä oli vähän enemmän kaikkea muuta tapahtumaa, joten muista laittaa kanava tilaukseen. Ja muista tykätä tästä videosta, koska me Joonan kanssa luvattiin, että me lähdetään jollekin salille saliturismia harrastaa. Ehdottakaa tuonne kommentteihin, minne mennään, ja tykätkää aina siitä kommentista, jos joku ei ehdottanut esimerkiksi vaikka PTV-syn Porvoa, niin tykätkää mahdollisimman paljon. Plus, mä sanoin, että vähintään 50 tykkäystä tähän videoon, niin me oikeasti toteutetaan se. Eli muistakaa! Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!